nelivitosen aikana, mutta nyt tulee sitten todella ikävä. Alhaalta hyökkäykseen ja Sukundalle myöskin tuo syöttö tuossa tilanteessa tulee Sukundaan. Simon Lindholm pistää juoksupalloa. Ehtiikö Sukunda siihen? Ehtii. Hyvin kääntää vielä paikkaa ja tolpan kautta pistää sisään. No viisiin on. Ykkonen juoksupallo Kongopelle tuonne laitaan. Kongope tulee alueelle sisään. Siitä vielä kääntö taaksepäin. Nyt on paikka. Juoksua. Pallo tulee sinne toiselle puolelle. Sieltä lähtee hyvällä jalalla Sukunda liikkeelle. Sukunda. Lähteekö haastamaan räsästään? Sukunda. Lähtee kulmalippua kohti. Odottaa, odottaa. Boksia kohti. Sukunda vieläkin vain pallossa kiinni ja menee nurin. Saa palloa pelattua omille ja siitä tulee seuraava rikketapaita ja sen jat... Tästä hyökkäyksestä seuraa. Sukunda, oi miten hienosti pääsee ohi ja loisto syöttö ja Jebdet kello on. Punispeli eteläafrikkalaisten kesken. Sukunda, leikkauskeskusta, laukaus on kot... Wikströmme tukee toiselta puolelta jälleen. Seuraavaa korkeaa palloa, tulee Sukunda, tulee palloon, tulee hyvin ja tolppaa kilahtaa ja vielä. Ei pääse siitä välistä kuitenkaan. Ykkönen uudelleen, pistää pystyyn, nyt tulee paikka sitten, siellä kääntää ja mukaan maaliin tulee ja vähän. Oikean laidan kautta, Sukunda. Sukunda keskittää, jälleen tulee Ulmaselle, Ulmanen pääsee. Tavoitellaan Liukkosta, kakkospalossa kova kamppailusta, sen voittaa Ykkönen. Ykkönen löytää sitten oikealla Sukundan, Sukunda lähtee keskittämään. Sukunda saa seinän siinä ja pistää palloa eteenpäin. Näitä tulee vauhdikkana tuleekaan kuin Darren Smith. Smith tulee, pelaa taaksepäin Sukundalle. Sukunda jatkaa vielä Kongopelle tämä. Kongope hallitsee tilanteen, kääntää keskelle. Ykkönen pistää laitaan ja nyt tulee Sukunda sieltä laidalta. Mitä tekee Sukunda? Ei pääse siitä välistä, mutta paikka avautuu. Sukunda pelaa pystyyn. Ykkönen. Pääsee puskini. Ilimäkkelä mainitsi, että peräkkäisinä päivinä siellä käytiin. Hyvin kääntää peliä sinne ajan puolella, kun KB jälleen vaisema vaihtuu. Moikealta tulee Eija. Sukunda. On ollut myöskin hyvä tänään. Jälleen tuossa pienestä tilasta tulee pallon kanssa ja hieno. Pallo pomppii keskialueella. Sukunda uudelleen ajalle. Aja tulee. Se sai. Smith pyörii sen jälkeen. Haetaan Kongopea. Heimonen pystyy keskelle. Lindholm, Heimonen. Heimonen jatkaa Sukundalle. Sukunda leikkaa siitä keskelle. Sukundalle uudelleen seinään eteenpäin. Sukunda pääsee. Sukunda ei kuitenkaan pääse ylöspäin. Sukunda. Ykkönen hakee Sukundalle. Sen blokkiin. Jälleen Ykkönen kohteena. Ramsi. Tulee Jaro kuitenkin tällä kertaa hyökkäystään nostamaan. Eli pelaa pallon sinne. Räsä ei onnistu, mutta hyvä yritys. Tyhjä tila laidan puolelta, saa sitten pallon, mutta loistavasti puolustus. Sallila ohittaa, yrittää Sukundan. Sai. Se sai, pääseekö keskittävän ainakin yrittää lähteä 2-1. Tulee Lukas Morais. Morais, ei. Seuraavana nostamaan, laittaa eteenpäin. Ehtiikö tähän Hertsi? Kyllä ehtii. Hyvin kuitenkin puolustaa Sukunda. Hakee pystyyn, tämä kuitenkin ei katkoo varmasti. On. Täus sille uudelleen. Tämä ei pääse ahdisteluista eteenpäin. Näkijän on ollut Tarvonen tuossa Kajaania vastaan pelattavassa ottelussa. Hyökkäys. Tullaan vasenta laitaa pitkin. Ja todella niukka paitsio todennäköisesti tilanteessa oli. Ja näin edelleen. Pystyy tulla sitten vahvemmin ykkösen. Kongope. Pauli, katsotaan kun joku on jättänyt. Sukunda pääsee keskittämään tuosta. Siirtää toiselle puolelle, nyt siellä on Eija, pelaajistoa on ylhäällä ja sinne nostaa.
saa jälleen kerran palloa pois. Heimonen jättää siihen vierelle. Seuraava keskitys on jo ilmassa. Ja sieltä päästään puskemaan, mutta onko... Hakee vimmatusti tasoitusmaalia. Kestääkö VPS:n puolustus? Nosto tulee! Ykkönen siihen hyökkäykseen. Sukunda. Sukunda tulee. Edelleenkin kääntää sinä alueella. Ei se mitään Sukunda. Sukunda pienessä tilassa näppärästi pelataan. Kovacsi pelaa kovan pallon kohti oikeata laitaa. Sukunda. Sukunda edelleen. On osoittanut myöskin tasonsa, että ykkösessä mies on niin hyvin kehityskelpoinen pelimies. Tuon avauksen pois päin. Sukunda. Ja ei pääse sen palloa, mutta keskialueella se ajautuu uudelleen. Jälleen valkovaitajalle Grönvitille. Sukunda. Ja sitten tulee taas. Hei. Smith siellä. Vihantaa painetta, mutta ei oikeastaan etukas Turuselle ole minkäänlaista vaaraa. Vielä Eiffi onnistunut antamaan. Nyt tulee Gottmeri. Kasin itselleen. Ei mun enää. Pientä syöttöä viereen, siitä on paikkaa Kela! Pallo poppii, Kela pääsee laukkomaan, vielä puolustetaan! Kusa Rantala reineen väliin puskemaan tuohon Niusa Aallon keskitykseen. Näin lähtee sitten nopealla vastahyökkäyksellä EIF. Siellä keskialueella EIF pelaaja alussa. Sukun... Smith. Sukunda, pääseekö keskittämään keskityspallon kierrään? Ykkönen puolestaan vaihtoon ja hänen tilalleen Antti Ulmanen. Toisella puolella on tilaa ja tämä myöskin Gela hyvin näkee. Sukunda eteenpäin. Sukunda siinä alueen kulmalla lähtee harhauttelemaan, tulee keskellä, hakee veto, ei onnistu. Pitää vieläkin ja sitten laukoo. Sitten kuusipasi Forsman ja 10 ajako Ngope. Ja sitten hyökkäys kolmikkoa oikealla tämä mies, eli Sukunda, joka keskitys. Kerrottakoon, vaikka puhuttaa tuolla puolella, puhuu. Puolella, joka on nimittäin käynnissä. Jälleen tullaan, Sukundaa tavoitellaan, mutta hyvin tulee tuohon. Ja pääsi. Oliko se nyt jopa? Siinä nyt sitten oli, oliko se tunne Tapani vai Smith, joka pääsi puskemaan. Lähellä oli, ettei kotijoukkue pistänyt tänään toista kertaa palloa sinne maaliin. Ensimmäistä hän ei hyväksytty.